Ja kuunnellaan Ahdin laulanta. Mikko Palosaari. Aika Palomaa. Mikähän se oli? Mikko. Mikko kuitenkin. Kuulepa nyt sisäinen olemukseni, mihin nyt tää mennä. Siellä on jukeboksi. Time to work. Meet me in the maintenance. Meet me in the main. Okei, mennäänpä. Maintenance. Aha. Eli me ollaan executive sectorissa. Mennään sitten ylläpitohuoneeseen. The janitor is a friendly face. Martti Suosalo on nimi. The maintenance sector is the janitor domain. If I can find Ati here, he can help me reach the override. Maybe it was you who got me into the oldest house with the lockdown on. Maybe it was Ati. It felt like he made the elevator appear that took me to Trench's office. Is Ati guiding me too? Jännä yksityiskohta kyllä nämä rappuset, kun hyvin menee tästä alas. Eikö oota, mitä se äsken menikö? Ai että. Hyvin tehty. Ahti. Where is Ahti? Päästäkö me tuolta? Ei päästä vielä. Päästäkö me tuolta? Ei tuollakaan varmaan yhtään mitään järkevää. Höpsellöön. Näyttääkö tää nyt, että mihin pitäis mennä? Ei päästä tuonnekaan vielä. Elikkä oikealla ventilation janitors office door elevator. The directorial override is right there, in the control room. How do we get there? Oho. Täällä vissi alkaa semmonen isompi rytiinä sitten. Käymään. Jossain vaiheessa. Aha. Tule tänne. Hiisi. Mikä se oliko? Siinä oli tuommoinen äkkiä piilo. Mm-hmm.
Mä olin ihan surkea. Oi saatana. Hetkinen, olisikohan tuolla jotain kivaa? Ei ollut. Aha. Tuolla on jonkinnäköinen huone. Sattuiko tähän? Ei sattu. Jaa, jes, se on kestävä mimmi. The directorial override is right there, in the control room. How do we get there? Elikkä. Ei perse! Miten mä taas? Mä taas delasin. Voi vitsi. Ja voinko mä ottaa uudet perkit käyttöön? Ei tää. Mä luulin, että mä tein yllätyshyökkäyksen, mutta mä tein. Sellaista se on. Aina ei voi voittaa. No niin, lähdetäänpä uudestaan yrittää. Mä kyllä kuolen tässä nyt liian monesti, nyt yhdeksi pelikerraksi. The directorial override is right there, in the control room. How do we get there? Tämä nyt voi olla todellista. Niin. Joo, älkää kahtokaa.